Saanne varastaa hetken aikaan, arvon juhlakansa. Voitte onnitella itsenne, pääsette katsomaan minua. Aina parempi kuin joutua katsomaan itseään. Sulla on bändi? Joo. Tuossa on kovinta tekstiä, mitä tässä maassa on kirjoitettu. Lauri Viidan jälkeen. En mä sitä tiedä, mutta helvetin hyviä nää on silti. Mitäs sä virnuille? En mä mitään virnuille. Mä hommasin vaan meille ekan keikan. Se on kesken. Saat sit laulaa. Osaat. Osa. Teette hitin. Se on niin yksinkertaista. Mitä vaihtoehtoja sulla on? Tää bändi oli tässä. Missä Juise on? Sä et anna mulle enää itsestäsi mitään muuta kuin saivartelua ja halpaa viiniä. Ole hyvä vaan. Bändiltä tuli just niin kova levy, että 80-vuotias mummokin prähtää raskaaksi, kun sitä kuuntelee. Meidän pitäisi saada arvio siitä teidän Kuka Juise Leskinen?